Tee se vippi. Mennä. No niin, kuvaamaan. Ei kannata. Kuvaajalle kunniaa. Ahahaha. Ai sori. Aika hyvin. GoPro. Oh fuck. Kattokaa kyrpää. Jumalauta, se on kyrpä. En oo homo. Noniin. Mun vuuki. Fuck! Holy shit, man! Nyt mun vuoro. Mun vugi. No! Oh my god, tuo oli hyvä. Noniin. Mun vugi. Okei, gate. Vippi! Pyöritä se tanko. Mitä helvettiä? You are so pro. Kyrpä on teipattu kiinni. Onko takarengas? No luule. Koita. Taitoo. Noniin, sit vielä mun hienot setit. Mitä osaat noi? Nyt. Hei tää. Hei, sit Season Pro, we can scoot, baby. Nyt lähtee GoPro. GoProlla seinää päin. No. Ota kiinni.